Moikka taas. Tällä kertaa oli suunnitelmissa todellakin Isojärven kansallispuisto. Kiertää se kokonaisuudessaan. Eletään huhtikuun puoltaväliä. Lähdin suoraan koulusta tänne ja nyt on perjantai-ilta. Heitin rinka selkää ja nyt olisi tavoitteena ehtiä ennen iltaa tonne Vahterjärven laavulle ja telttailualueelle. Olla siellä yöriippumatossa. Ja sitten huomenna lauantaina olisi tarkoitus kävellä tämä retkeilypolku. Kalalahti, Huhtala, Kurkilamminvuori. Katsotaan minkälainen tuo Lortikan kämppä on. Ja sitten leiriydytään taas joko takas Vahterjärvelle tai sitten mä toivottavasti ehdin Kuorijärvelle, mikä on lähempänä parkkipaikkaa, niin sitten sunnuntaina voidaan katsoa minkälainen tuo luontopolku on ja katsomassa toi siirtolohkare. Tuli tuossa äsken tosiaan lunta pikkusen. Lupasivat kyllä aurinkoista ja mukavaa säätä, mutta ei se mitään. On vaatetta ja kaikki tarpeellinen, niin eikä me tästä selvitä. Tässä on tää Heretyn kämppä. Heretyn kämppä on tosiaan Isojärven kansallispuiston pääopastuspiste. Kesäisin siellä toimii opas. Juuri nyt se on kiinni, koska mä tulin niin myöhään. Ja merkinnöistä sen verran, että aluksi seurataan luontopolkua, mikä on merkitty puihin punaisin maalitäplin. Mutta sitten kun mennään vähän matkan päähän muita reittejä pitkin, niin sitten mennäänkin sinisillä. Infotaulu on kovin tyhjä. Ei löydy mitään muuta kuin kaivon tutkimustodistus. Täällä on kuulkaa ajoittain vielä jäätä polulla. Mä vähän oletin, että täällä olisi jo jäät ja lumet sulannut pois, mutta ei pidä paikkaansa. Tuolla puitten takana näkyvä Kannuslahti näyttää olla vähän jäässä vielä. Toivottavasti nuo isommat järvet on vähän enemmän sulana. Mä oon nyt jonkun aikaa kulkenut pitkin tätä hienoa metsätietä. Tuli tämmönen kyltti. Ja reittimerkki teki vielä takas metsään, niin katsotaan mitä tuossa lukee. Mä nyt suuntaan seuraavaksi tonne Hevosjärven suuntaan, jossa näköjään majavat ovat tehneet kepposiaan. Ja majavista puheen ollen, Suomessahan on yleensä Euroopan majavia. Tänne Isojärvelle on jostain syystä tuotu Amerikan majavia, jotka eroaa ulkonäöllisesti jonkun verran Euroopan majavasta. Meidän omat majavat on metsästetty sukupuuttoon jo 1800-luvulla. Katsotaan, jos me nyt edes nähtäisiin jotain majavan jälkiä. Se olisi aika kiva, makeata. Tonne. Nyt saavuin tonne Hevosjärvelle. Seuraavaksi tulee Latokuusikon infopiste, josta pääsee Kuorijärvelle, mutta me jatketaan pohjoiseen päin kartan toiselle puolelle kohti Vahterjärven laavua, telttailualuetta, huussia, tulentekopaikkaa. Toivottavasti siitä rannassa saisi myös vettä huomiselle. Tuolta tullessa katoin, että siinähän menee kiva polku, mutta vähän olisi ollut kosteet. Oikea reitti menee. Mikähän siellä äskähti? Näytti isolta kalalta. Kuorijärvi 0,7. Nyt ollaan Latokuusikossa. Juuri siellä missä pitäisikin. Hevosjärvi on aika pitkä.
Eli vasemmalla on Kuorejärvi. Periaatteessa voisi mennä tonne yöksi, mutta kyllä mä aion vetää tonne. Se tekee sitten huomisesta päivästä niin hyvä. Kun jos mä oon tuolla tänään, niin huomenna on niin pirun pitkä päivä. Vahtijärvi 2,6. Täällä alkaa kuule tulla pikkuhiljaa tosi pimeätä. Mä veikkaan, että me nähdään seuraavan kerran joko Vahtijärven teltta-alueella tai ehkä ihan viimeistään riippumatta. Kello on, olisiko nyt 10:09. Valoa on vielä vähän aikaa. Mun nyt tekee mieli vaan päästä perille asti ja heittää riippumatta 2 puun väliin ja mennä nukkumaan. Huhhuh. Täällä sitten nyt ollaan Vahtijärvellä riippumatossa. Aikamoinen spurtti tuossa lopussa. Viimeiset 2 kilsaa meni. Oliko se nyt joku 30 minsaa? Tää päivä oli aika tämmönen pikainen, äkkiä vaan leiriin ja leiri pystyy. Huomenna vähän erilainen. Ei mulla muuta. Hyvää yötä ja nähdään huomenna. Huomenna voi olla vähän mielenkiintoisempi päivä. Mut nyt voi mennä nukkumaan. On ainakin ansainnut. Huomenta vaan kaikille. Viime yöstä mulla ei ole muuta hirveästi kerrottavana kuin, että nukuin todella hyvin ja pitkään. Nyt keitä vähän vettä, että saan aamukahvit ja aamupalaksi on rukiinen lihapiirakka. Kiehuu. Kahvi tuoksuu aamuisin aina niin hyvälle. Vaikka tässä olisi tosi ihana jatkaa loikoilua vähän aikaa, niin edessä on kuitenkin aika pitkä päivä. Seuraavaksi pitää pakata kamat rinkkaa ja jatkaa matkaa. Nähdään polulla. Löytyi tämmönen majavan pato, käydä vähän kattavassa. Joo, täällä on selkeästi majavat käynyt tekemässä töitä. Isäjärven kansallispuisto on aika pieni pinta-alaltaan, vain noin 34 kilometriä, perustettu 1982. Ja sitten syy, miksi mä tulin tänne tänä keväänä, on se, että tää on mun ensimmäinen
että tää on mun ensimmäinen kevätvaellus tänä vuonna. Ja täällä on nämä reitit suunniteltu aika hyvin, että mä nyt tähtään siihen, että mä vedän koko Isojärven ympäri polkua pitkin. Mutta tarvittaessa sit pystyy leikkaa sit aina toiselle puolelle puistoa, että sillä saa sit lyhennettyä sitä matkaa tai jos jää aikataulusta jälkeen, niin vähän oikastua. Nyt tultiinkin sit sinne, mistä tämä kansallispuisto on saanut nimensä, eli Isojärvi. Kaunista. Vielä menee tovi ennen kuin jäät sulaa. Nukuin viime yön Vahterjärvellä ja lähdin siitä polkua pitkin kohti Isojärveä. Ja nyt kun mä oon tässä rannassa, niin mä veikkaan, että mä oon just tossa Hirvivuoren kohdalla. Sitten mennäänkin rantaa pitkin Kalalahteen ja siellä olisi ehkä lounaan paikka. Mä nyt pääsin tänne Kalalahden laavulle ja tulentekopaikalle. Mut vielä ei ole niin iso nälkä, että tekisi mieli syödä. Mä jatkan matkaa kohti Huhtalaa. Saavuin nyt tänne Huhtalan torpalle. Istun pienen kiven päällä ja syön lounasta ja juon päiväkahvia. Vanha pyörä. No. Oon nyt tosiaan tuossa Huhtalan parkkipaikalla. Tuolla oli se museo. Huhtalan museo. Nyt pitäisi sitten vetää vaan mahdollisimman nopeasti ja reippaasti tonne joko Kurkilammin vuorelle, Vahterjärvelle tai sitten mieluiten Kuorenjärvelle, niin sitten sunnuntaina olisi aika leppoisa päivä. Mä haluaisin käydä katsomassa ton siirtolohkareen, käydä tuolla Niemennypykässä. Sitten on vielä Kannuslahti ja sitten taas Heretty. Sitten alkaisi ajomatka takas kotiin. Nokipohjaa mä en käy katsomassa, koska se on vähän oudossa paikka. Täällä on vissiin ollut aika kovat tuulet, koska viimeinen kilometri on ollut tämmöstä.
Tänään on kuulkaas niin lämmin ja aurinkoinen päivä, että mä oon joutunut heittää vaatteet tähän kunnolla takas rinkkaan. Huhhuh. Aamulla oli kyllä pitkät kalsarit ja pitkähänän aluspaita päällä. Vielä on aika rajut nämä lämpötilavaihtelut. Saavuttiin näköjään tänne Lortikan kämpälle. Katsotaan mitä kaikkea täällä on. Welcome to Lortikka. En oo varannut, mutta käyn vaan katsomassa minkä näköinen. Mä olen nyt tässä Lortikan vuokrakämpän edessä. En oo kämppää vuokrannut, jatkan kohta matkaani. Mutta mä olen lukenut, että täällä Isojarvella on tehty aikoinaan paljon metsätöitä, eli savottaa. Ja sen takia tänne on rakennettu useampi hieno kämppä. Ne on ennallistettu. Ja valjastettu nyt tämmöiseen vuokrausmeininkiin. En yhtään epäile, että tuolla viihtyisi. Mun pitäisi tänään päästä vielä tuonne Kuorejärvelle. Mä lasken, että sinne on vähän yli 3 kilsaa. Veikkaisin, että vähän yli tunti sinne menee. Kello on about 17.30, niin aika sopivasti tullaan just illanmaissa sinne perille. Tässä matkan varrella mä vähän menen tätä Lortikan luontopolkua pitkin. Katsotaan minkälaisia ne Lortikan vuoret on. Tiedät, se on aika paljon nousua ja hidastaa, mutta tätä vartenhan tänne tultiin. Aikaa on. Päivä on vielä nuori. Ilta on vielä nuori. Aurinko on noin korkealla, mutta se laskee tosi nopeasti. Sitten ei muuta kuin armotonta nousu. Mä ollaan nyt pikkuhiljaa lähestyä tätä Kuorojärven laavua ja tulentekopaikkaa. Heitän tänne riippumaton ja nukun siinä. Sitten on huomenna lyhyt matka takaisin parkkipaikalle autolle.
Mä toivoisin, että mä saisin mun tulikuumat jalat tonne järveen. Vaikka se onkin aika jäässä ja vesi on jääkylmää, mutta se tuntuisi niin ihanalta. Vähän ensiapua jaloille. Kuorijärvellä nyt ollaan. Ja jalat saa kovin kaivattua ensiapua. Tosi kylmää vettä. Tuolla laavolla pari muutakin jätkää, niin en viiti hirveästi kuvailla. Tosi kaunis paikka. Huomenta vaan. Taas yksi hyvin nukuttu yö takana. Vähän tässä aamulla torkuin ja kello taitaa lähentyä 10. Nyt alkoi pikku vähän satamaan, niin torkuin hetken aikaa tossa niin, että oli vaan toi tarpin toinen seinä tuolla toisen päällä, mutta sitten alkoi sataa, niin piti heittää takas. Seuraavaksi pitäisi varmaan keittää aamukahvit ja syödä pieni aamupala ja pakata kamat kasaan lähteä parkkipaikalle edettyyn. Anteeksi. Joo. Aamupalaksi onkin sitten patukat, mitkä jäi vaelluksen aikana syömättä. Ja täytyy sanoa, että Nescafen 3-in-1 on ihan ok. Ehkä vähän liian makea, mutta menkö nyt tällä kertaa. No sehän lähti helposti.
Ihan kunnon vesisade. No, mitä kovemmin sataa, niin sitä nopeammin se on ohi. Kuma. Mitäs? Trek Banana Bread. On siinä jopa 10% banaania. Täytyy myöntää, että mä edelleen makaan täällä riipumatossa. Tuo sade sen kuvaa yltyy. Ei tee hirveästi mieli nousta. Aamupala on kyllä takana, että kohta pitäisi kyllä nousta pakkaamaan ja suuntaa herätynyt parkkipaikalle. Pääsin tähän risteykseen, mistä pääsee Kannuslahteen, Herättyyn, Kurkijärvelle sekä tuonne siirtolohkareelle, mikä on merkattu karttaan ihan nähtävyydeksi. Eli eiköhän mennä katsoa, minkälainen se on. On se aika iso. Kukkulan kuningas, jättiläisten kuljettama. Muinoin hiidet ja jättiläiset muokkasivat maata ja kallioita. Ne koversivat hiidenkirnuja ja heittelivät lohkareita Suomesta Baltian maihin saakka. Tämän noin 100 000 kiloa painavan kiven jättiläiset nostivat 3 pienemmän kiven päälle. Myöhemmin muodostumien syyksi on paljon jääkausi. Ja kyllä, luin sen tekstistä. Nyt sitten se tylsä osuus, eli takas samaa reittiä risteykselle ja sitten sieltä Kurkijärvelle. Katsotaan, minkälainen maisema sieltä avautuu.
Mä oon nyt täällä Kurkijärvellä. Maisemat on todella hienot. Täällä on aikoinaan uitettu noita tukkeja. Siinäkin tää metsätyömaa näkyy. Kuuma. Täällä Kannuslahdessa onkin sitten ihan kunnon keittokatos ja tämmönen tosi kiva päiväretkikohde. Tulentekopaikka, pöytiä, tuoleja, penkkejä. Ihan kiva kivi tossa. Kai se voi toimia selkänojana. Tuolla on puuva ja eiköhän laita herettyä kohti. Noin 400 metriä jäljellä tätä reittiä. Sitten on Isojärvi kierretty periaatteessa kokonaisuudessa. Isojärven maastosta vielä sen verran, että tää on ollut yllättävän vaativa. Nyt kun kävelen tämmöisellä hyvin hoidetulla polulla, niin eron huomaa aika selkeästi. Poluilla on tosi paljon nousua, laskua, kivikkoa, juurakkoa. Vielä vähän jäistä ja liukasta. Mulla on molemmissa etuvarpaissa, molemmissa isovarpaissa pienet rakot, mikä on aika harvinaista. Se ehkä kertoo jotain tosta maastosta.
Tuolla se parkkipaikka jo näkyykin. Mun puolesta kiitti seurasta ja nähdään ensi kerralla. En tiedä missä ja milloin, mutta katsotaan. Joo. Ei mulla oikein mitään muuta lisättävää. Isojarvi on hieno paikka. Kyllä täällä kannattaa käydä. Kesällä voisi tulla uudestaankin, jos täällä olisi vähän kivempi keli. Nyt alkoi taas sataa. Jes, näihin fiiliksiin ja tunnelmiin. Moi moi!